Joo. Sehän juhannus lähestyy ja lomaa lähestyy, että ensi viikko on sitten meikäläisellä lommoja. Heinäkuussa on sitten 2 viikkoa vielä ja elokuussa vielä viikko. 4 viikkoa yhteensä on. On niitä kesälomia ja ei siinä mitään. Vielä pari päivää duunia tässä ja näin nikkästi. Ja jokuhan kyseli sitä reenihommia, että miten ne männö, niin ihan normaalisti männö. Että ei suinkaan tarkoittanut sitä, että paino on tippunut 20 kiloa, että siinä ruvetaan niin löysäilemään ja näin, että samalla lailla käy lenkillä niin kuin aina ennen niin. Ja näin, että painohan on vain tippunut, kun juosun niin saatanasti, niin tää yli 20 kiloa jo tippunut, että on semmonen, välillä ollut semmonen aika kuivakkakin olo, mutta se tuo juoksu on pitkiä matkoja, kun ruppee juoksemaan, niin siinä kyllä ukosta ruppee tavaraa häviämään, että minä tykkään niin helvetisti tuosta pitkän matkan juoksusta. Juoksusta, että nautin kyllä syvästi. Niin kuin puolimaratonikki, niin kyllä se oli yhtä nautintoa juosta se, että varmaan tullut aika usein juostua noita 20, minähän pidenän siitä nyt sitä puolimaratonista, että 30 ja näin ja koko ajan vähän pidenän niitä lenkkejä ja viikossa, minähän on nyt 3,5 kuukautta kohta, niin joka viikko juossu. Parhaan 5 kertaa viikossa, mutta semmonen 3-4 kertaa viikossa, riippuu aina lenkin pituudesta, että puolimaratonin niin juossa, niin sinne joutuu 2 lepopäivää heti pitämään, että se on 45 tuntia vähintään, mitä pitää palloa. Mutta älykello on siinäkin hyvä ja siitä näkyy suoraan, että kauanko mennään pallatumiseen ja näin ja silloin kato siinä reinit sivussa männöit. Pitää nautiskella ja kyllä se tällä kelillä nyt eilenkin, kun kävi 15 kilometriä juoksemassa, niin kyllä se helle antaa siihen semmoisen lisämaasteita. Mullahan ei ole vielä ollut, minun pakko hommata semmoinen juoksuvyö, mihin saapuu noita pikkusia semmoisia pieniä snadeja ja vesipulloja, että mullahan ei puolimaratonillakaan ollut vettä mukana, että siinä 18 kilometrin kohdalla tunsillaan, kun rupesi kuivamaan, että tähän mennessä ei ole sitä vettä tarvinnut, mutta nämä hellekelit on semmosia, että silloin tarvii sitä nestettä. Tähän mennessä minä olen pärjännyt sitten kotona tankannut, mutta tuo helle tekee nyt semmoisen lisähomman tähän. Lisähomma, että pakko hommata semmoinen vyö, mihin sopii semmoisia pieniä pulloja. Niin. Saa aina vähän hörpätä sitä matkalla. Ei tässä ihmeitä sen kummosempia. Volvo on toiminut kyllä hyvin. Ei voi muuta sanoa, että on kyllä tyytyväinen tähän S80, että se on kyllä pottukora aato tämä justiinsa. Tykkää enemmän tästä S80 kuin V70, että sitten ei tarvi Wunderbaumiakka, niin on varmaan silläkin puolella, siellä on vissyä, niin silläkin ruudun toisella puolella on ihmisiä, jotka tykkää yhdestä asiasta, nimittäin tästä nahkan tuoksusta. Minä tykkään tuosta nahkapenkkien tuoksusta ihan helvetin paljon, että minähän yleensä aina Wunderbaumi pitänyt aatossa alla, kun haessoo kivekselle koko aaton, niin nyt ei tarvi, kun tämä nahka tuo semmosen, tuo nahkapenkit tuo semmosen omanlaisen tuoksu, että pystyis koko päivän istumaan vaikka aatossa haiselemaan tuota nahkapenkkiä. Ja siinähän jos vaimokin jytkäs se kannikka, niin on helppo puhistoon, jos vähän mälli lentää noihin penkille, niin näin nahkapenkit pitäisikin. Nyt on tässä niinku, tästä lähti aina, niin automaattiahan minä en vähän ennen ikinä, se on varma. Se on niinku nyt kun aatollakin traileriäkin vettä ja rampilla esimerkiksi. Aina se rampita nousu, sitten kun on manuaalilaatikko, niin vittu se on sitä kytkimen huuottamista ja näin. Niin
automaatilla hele pikkus kaasu, painat vaan kaasua, niin sieltä se nousee, vaan ei tarvii huuattua kytkintä ja muutenkin. Ja sitten kun joku sanoo mulle, että olisit Pemaarit ostanut, niin Pemaarin, niin ensinnäkään vittu, minä en niillä matalilla aatolla, nyt on kaikki semmosia saatana, että just pitää tämmöiset asiat ottaa huomioon, että mitä minä tiedän, että minä ajan joka päivä, mulla on joka päivä traileri perässä, vene perässä, tämmöset, minä ajan kinttupolkuja ja tämmöset. Siihen pitää olla semmoinen työjuhta, just niin kuin, polo, niin kuin se entinen WC-tenkyppi, työjuhta, joka jaksaa vettä, traileria, diiseli pitää luonnollisesti, siinäkin minä olisin virheen tehnyt, kun minä olisin vittu bensakonne ottanut. Minä ajan helvetisti 30-40 000 vuodessa, diesel pitää olla ja tuota, näin pois. Että ei mitään tahansa pysty, että se pitää olla nimenomaan se auto ajamiseen tehty ja näin. Ja kyllä minä sanon, että kyllä se Volvo on semmoinen auto, että mikä on siihen hommaan tehty. Ja diiseli Volvo. Volvon diiseli. Sillä perkele pääsyy. Sillä pääsyy. Ei tule, ei ole semmosia ongelmia, että niinku... Sillä lailla, ei millä Pemaarilla, niin... Vittu se ruoppi ensimmäisenä, niin sitten ne vasta ne öljypohjat olisi tulla pitkin teitä kuule, niin kultaiset öljypohjat olisi pitkin teitä tulla, kun lähdettäisiin noita kinttupolkuja, niin